niin, unboxausvideo Otto 2. Tämä kainalossa, kun asteli Kinnulan Raksiksesta pihalle, niin Jalmari tuumas, että tieppä unboxausvideo. Minä tuumasin, että tehdään pois. Mutta tämä on tosiaankin nyt lavastettu unboxaus, koska ensimmäisessä otossa kävi niin, että mulla on vanhat munista revenneet Steelin raivuuhousut ja sieltä pilikotti turkoosit kalsarit, niin kyllähän se iletti vähän ihtekin, mutta emäntä tuumasi, että et kyllä laita. Et kyllä laita tuommoista, niin kuvataan uudestaan. Säädöllisissä kamppeissa. Mutta mennään ihan niinku ensimmäinenkin meni. Että teipit oli Raksiksen pojat, oli teipit jo aukonut. Pojat oli kurkannut, että mitä siellä on. Laipan suojus. Laippa. Käyttöohjekirja. Ketju. Työkalu. Työkaluja. Se ei muuten männy ensimmäisessä nuin, minä sanoin, että narrasitte, tokko tällä muuta olekaan. Ja siellä olikin sahan nuppi. Vaikeaa se nyt on ihan tuota samalla lailla saada tehty. 661. Lämpökahvoilla. Eli 661. CMW. Yhdeksänkymmentäyksi kuutiota ja hevosvoimia tietysti jonkun verran. 7,6 kiloa painaa tää lämpökahvaversio. 7,4 kiloa olisi saanut pelkän nupii. Lavastettu laipan aukaisu. Oletko siinä? Ketju. Täystaltta. Yksi kutonen ketju, 91 vetolenkkiä. 38. Eli joko minä sanoin, että 28 laipalla. Eli 70.
70 senttiä. Nyt kun sen vielä osaa tämä oikein päin. Se ensimmäisellä kerralla se meni muuten oikein. Ne työkalut on tuolla noin kaukana. Mä en mene läheskään nyt niin hyvin kuin se ensimmäinen. Ensimmäinen versio. Minähän on huomattavasti enemmän motolaippoja laitellut kuin moottorisaha. Eihän tästä nyt tule mitään. Eikö tämä pitää nyt kirjaa? Kumpaan suuntaan se? Plus. Hampaat oikein päin. Meidän tämä. Niin paljon. Paljon johvemmin meni se ensimmäinen. Ensimmäinen otto. Tietenkin. Se on ihan kanis. Tosiaan se oli maanantai. Maanantaipäivänä iltapäivän 5 aikaa Emelin kanssa katseltiin, että no pannaan tuo tilluuseen ja mullahan tuli sitten tuli se instant regretti. Rupesin katalogia kahtelematta hetkin, että pelkän nupin saa, se on 200 grammaa kevyisempi, jos ottaa pelkän nupin. No eihän minä tiistai-aamuna takaisin Raksikseen Emelin tyköt. Että tuli instant regret. No, katsottiin konnelta, niin ei sieltä ollut stiiliukko lähtenyt tuomaan. Jalan syteen lähtenyt tuomaan jo mulle sahho, niin Emel tuumas, että anna tulla. Että hyvää se on. Ja sitten torstaina meni ennen puolta päivää muissa asioissa käymään Raksiksessa, niin Emeli kysyi, että otatko sä sen saha? Minä tuumin, että no voisin, minä sen ottaisin. Ja tässä se nyt on. Thank you.
Ei sitä piti heti alkuun hirveän tiukalle. Se kahto ku maalit. Kokeillaanpas mennäkö tää paremmin tämä. Ei se mää yhtään sen paremmin. Se on uutuuden jäykkä. Se on lähellekään. Koita nyt saada kuvaa se hyvä mies. Joo, oli laitti laipalla. Siis tällä C28 laipalla ja lämpökahvoilla. Tai siis lämpökahvaversio on ainut, minkä saa tuota Steeliltä suoraan, niin 28 laipalla. Että sitten nuppina olisi saanut tosiaan karvalakkimalli. Eli meillä on tuossa tosiaan Kinnulassani paikallinen IKH eli Raksis eli Kinnulan rakennus ja sisustus. Ihan stiiliedustus, että tosiaan maanantaina iltapäivällä tilattu ja torstaina ennen puolta päivää. Saha oli jo saapunut. Ei muuta kuin tankataan ja pannaan teräketjuöljyä ja otetaan savut. Ei tuo ole. Ei ole hyvää lopetuskulma. Minusta tämä on.
tämä kulma antaa kaikista eniten.